Morjesta Jesse ja tervetuloa Saavutuspodcastiin. Kiitoksia oikein paljon ja mukava, että tulit käymään. Joo, pääsin tänne Jessen kotitoimistoon. Kaikki Jessen saavutukset näkyykin tuolla <coughs> takana. Jos katot videon välityksellä tätä, suosittelen. Aloitetaan ihan siitä, että mitä sulle kuuluu tälleen täyspäiväisen opiskelun ja yrittäjyyden keskellä? Oikeastaan nyt te uusi vuosi ja uudet tavoitteet, niin ihan oikeasti mä oon tosi tästä vuodesta, että mulla nämä fysioterapian opinnot on enää opparin melkein palauttamista vailla, ja mulla on jo kesäksi töitä, mutta sitten sen lisäksi mulla on myös iso, suunnitte iso juttu tulossa tuossa niin YouTuben puolella ja somen puolella suunnitelmia. Sitten Suomen vahvimmieskisat, iso tavoite kanssa tälle vuodelle, niin ihan pirui hyvää. Todella paljon tekemistä siis luvassa. Miten tota oppari on tällä hetkellä montako prosenttia valmiina? Milloin esitys? No kyllä mä sanoisin, että se on noin 80 prosenttia valmiina. Eli mä tein tutkimusta, joka oli elämäni suurin virhe, mutta opettajat siihen pakotti melkein. Eli kannattaa tehdä kirjallisuuskatsaus mieluummin. <todit> Ja oho. siinä on valmiina noin 80 prosenttia, mä sanoisin. Toki äidinkielen opettajan vastausta odotellessa, että paljon tulee korjattavaa. Me tehtiin kirjallisuuskatsaus ja suosittelen myös sitä, se oli suhteellisen easy, kun kuuntelee näiden muiden erinäköisiä projekteja tai mitä nyt ikinä voikaan missään muodossa tota tehdä. Mutta miten tota, tämä Suomen vahvimieskapa, milloin se sitten on? Se on lokakuussa. Alun perin sen piti olla toukokuussa, mutta tosiaan siirtyi myöhemmälle, joka on mulle tosi ees, eli koska on niin uusi tässä lajissa. Ja lajit on kuitenkin paljon muuta kuin pelkästään levytangon nostamista, joka on suhteellisen yksinkertaista. niin on aikaa sitten saada kiinni muita niissä tekniikoissa. Oletko se aina ollut todella kilpailuhenkinen? Ainakin olet paljon puhunut siitä, että jossain haastattelussa oli muun muassa, että jos jalankulku tota, tielle sattuu samaan aikaan mummo, niin haluat kävellä sitä mummoa nopeammin. Onko tämä aina ollut sulla verissä? On se kyllä. Siis aika lailla aina ollut velissä, et, äh, verissä. Et varmaan se johtuu siitä, että on pikkuveli. että yksi esimerkki, mitä mun tyttöystäväkään ei tiedä on se, että aina kun me laitetaan lakanoita sänkyyn tai pussilakanoita tyynyihin, niin kyllä mä yritän siinä hänen voittaa, että nopeempi. No, ilmeisesti voitat sitten. Kyllä, koska se ei tiedä, että me kisataan. Aha, aivan, sivusta seuraa, että kumpi on nopeampi. Onko nämä sitten mm, tullut tämän kilpailuhenkisyyden kautta just kilpasyöminen ja voimailulajit, vai onko sulla joku aikaisempi urheilutausta, Joo, nuoruudesta. Öö, mä oon nuorena harrastanut jalkapalloa, koripalloa, nyrkkeilyä, jonkun aikaa sählyä ja niin tosi monipuolisesti kaikkea. Et jalkapallo mulla oli se iso juttu, että kymmenen vuotta sitä harrastin. Ja no sitten se, to, varmaan kaikilla, että joskus siinä teiniässä 15 15-16-vuotiaana loppui se harrastus. Mihin se jäi sitten? No se jäi siihen, että mä rupesin pelaamaan Vovia just sen 15 tuntia päivässä, eli videopeleihin, ja niissäkin oli se sama kilpailuhenkisyys oikeastaan mukana, ja sinne panostettiin. Okei, okay. mielenkiintoista. Mä oon pelannut myös todella paljon liikaa. <coughs> Onneksi on löytynyt vähän muita harrastuksia välillä. <coughs> Kaikki todennäköisesti tuntee sut kilpasyöjänä, mutta mua kiinnostaa, ainakin ennen kuin hypätään näihin kilpasyömistaustoihin, niin sun omat taustat ja erityisesti koulutustausta hirveästi, että on nostanut esimerkiksi fysioterapiaa ylös somessa ja ainakaan mulla on tullut vastaan, mutta miten sua fysioterapia on lähtenyt kiinnostamaan? Oliko sulla jotain muita vaihtoehtoja siihen, kun lähit opiskelemaan? No, mä aloitan tuolta ihan alusta, eli sitten kun peruskoulusta pääsin, lähin opiskelemaan turvallisuusalalle ja silloin niin kun, se oli ainut vaihtoehto, minkä mä laitoin, kun mä lähin peruskoulusta ja sitä ei kukaan suositellut, enkä suosittele laittaa yhtä vaihtoehtoa. Pääsin siihen kuitenkin, mutta sitten siis pitää sanoa, että olin 16-18-vuotiaana niin laiska ja saamaton kaikessa muussa paitsi vovissa. Ja pää, kuitenkin kolmessa vuodessa ne paperit kävi hakemassa, sen tein vuoden järkkäri- ja vartijahommia, mutta sitten Päätin yhtenä iltana, että lähden Ivalo opiskelemaan lähihoitajaksi, koska mun veli opiskeli lähihoitajaksi ja mä ajattelin, että mun pitää saada hyvät paperit, niin kuin millä mä pääsen kouluun. Öö, opiskelin siellä Ivalossa lähihoitajaksi, sain, siis jokaiselta kurssilta ja kaikista näytöistä sain niin kuin parhaan mahdollisen arvosanan, koska mä mietin sitä, että mun pitää saada hyvät paperit. Sitten tuli se päivä, että mä valmistuin ja lähdin hakemaan fysioterapeutiksi ja tajusin, että sinä vuotena oli tullut muutos, että niillä papereilla ei ole mitään väliä. no niin. Ja kyllähän se niin, kuin niin kuin sen lähihoitajapuolen kautta mua rupesi kiinnostaa. Että se kiinnostaa ehkä niin kuin urheilupuolena tai niin kuin että urheilijat pääsis valmentaa tai vastaavaa, mutta mua kiinnosti nimenomaan ehkä se niin kuin, tällaiset työikäiset ja niin kuin ikääntyneet sitten vielä, koska sielläkin tarvitaan paljon sitä kovaa osaamista, ja pääsin tosiaan Rovaniemelle sitten opiskelemaan fysioterapeutiksi, ja olen tosi paljon nauttinut siitäkin. Mm. Teitkö sä lähihoitajan hommia ollenkaan siinä välissä? No siis, jos, jos lähdet lähihoitajaksi opiskelemaan, niin kuin sä oot ollut viikon koulussa, niin sua pyydetään töihin, eli Aha. mä tein oikeastaan niitä... No viime kesän tosiaan olin neljä kuukautta, tein nyt fysioterapeutin hommia, mutta sitä ennen kaikki lomat mä tein hommia. Että kyllä sit niinku työkokemusta on ehtinyt sillä puolellakin tulemaan ihan hyvin. Opiskelit sä Rovaniemellä koko fysioterapia koulutuksen ajan vai? E, tota, eli Rovaniemellä mä olin ensimmäiset kaksi vuotta, sitten menin vuodeksi Joensuuhun, missä mä en ihan hirveästi joutunut koulussa alle, koska rupesi olemaan jo niin loppuvaiheessa, että työssä oppimisia oli pääasiassa, ja nyt tähän mä oon viimeisen puoli vuotta asunut Heinolassa, ja se on lähinnä ollut noitten niin kuin, nettikurssien tekemistä ja niin kuin, opintojen viimeistelyä. Mm. Todella rentoa. Muistan itse fysioterapia aikoina se viimeinen vuosi, niin eihän se ollutko kuin sen opparin työstämistä vaan ja työharjoitteluja. Mm. Missä kaikkea sä oot ollut työharjoittelussa? Sitten onko tämä tällainen sairaalamaailma semmoinen, mikä itseä kiinnostaa sillä puolella. No, eli mä olen ollut tuolla niin kuin sairaalassa polilihan vastaanottohommia, ja siis itse suosittelen kyllä julkisella puolelle käymistä. Tota, mitä on tarinoita kuullut yksityiseltä puolelta, niin välillä saatat joutua sellaiseen loukkuun, että meitä antaa jotain fysikaalista hoitoa kahdeksan tuntia per, per päivä, ja sä et opi siitä niin kuin juuri mitään. Öö sitten on ollut tällaisessa yhdessä projektissa, mikä oli bussistartti-projekti, missä sitten yritettiin kehittää bussikuskien aktiivisuutta ja niin kuin sitä seurata ja tutkia, että miten, koska bussikuskit istuu koko päivän autossa, että miten sitä saisi vähennettyä. Ja sitten ihan ö, osastolla on ollut ja sitten viimeisen harkan itse asiassa tein silleen, että mä olin tällaisessa kotihoidossa, sitten mä olin tehostetus kotikuntoutuksessa. Sitten mä olin palveluasumisen puolella, että mä olin jokaisessa paikassa vaan puolitoista viikkoa, koska mä koin, että mä olen sen verran valmis jo, että mä niin kuin voin olla vaan puolitoista viikkoa yhdessä paikassa ja mä näen vähän, että miten siellä asiat tehdään. Niin mm -hmm. Jos mä, en, mä olisin ollut vaikka kotihoidossa kaksi kuukautta, niin en mä olisi sel selvinnyt, <littuun> <littuun> kun siinä vaiheessa mä olin ehtinyt olemaan just siellä osastolla neljä kuukautta tähän töissä töissä, niin mm. ei sieltä toista tarpeeksi oppinut, jos mä olisin yhdessä paikassa ollut. Kyllä, kyllä. Täytyy sanoa tähän väliin, että toi on todella iso asia, että pääsee opiskelijana täyspäiväisiin hommiin käytännössä. Kun itse olin opiskelija, niin mähän kävin kolmeen vuoteen Füssari opinnot ja viimeisenä vuotena hain yli 40 paikkaan töihin, että pääsin ja totta kai niin kuin terveysalalla katotaan sitä, että onko sulla paperit, onko sulla valmiudet, mm -hmm. onko sulla luvat, että se ei todellakaan ole itsestäänselvyys kuin ehkä jossain markkinointipuolella tai lähihoitajana ehkä, kun töitä riittää niin. ihan järjettömän paljon, mutta aivan mahtavaa, että olet päässyt opiskelijana hommiin. Nyt vaan oppari pois alta. Et mikä niinku vinkkinä siihen, että siis ne harjoittelut tehdään niinku kunnolla ja vikisem vikisemättä ja oikeasti mietitte siellä harjoittelus ja voitte sanoa sille ohjaajalle, että mitä mun pitäisi niin kun oppia tässä opiskelijana, että mä pystyisin tekemään täällä oikeasti yksinään täyspäiväisesti näitä hommia. Ja kun mä menin tuonne osastolle harjoittelun tekemään, niin mä sanoin jo ennen kuin mä menin sinne, niin sähköpostit, että mun tavoite on, että mä tuun ensi kesäksi teille töihin. Että mä toisen selkeästi julki. <laughs> kyllä. Ja kyllä, sinne mä pääsin sitten. Itellä oli itse asiassa ihan sama juttu silloin, nyt puhutaan hetki näistä kesätöistä, niin halusin viimeisenä vuonna oikeasti saada fyssarin hommia, että en halunnut mihinkään kaupan kassalle tai hyllyttämään, mitä tein aikaisempina kesinä. Mm. Nyt oikeasti, kun on niin viimeisillä suorilla tämä opiskelu, että en mä todennäköisesti opi enää tässä puolen vuoden aikana tuon koulun puolesta yhtään mitään enempää. Että ottakaa nyt hemmetti sen tähän töihin. Ja hmm. sitten myös sanoin siinä hakemuksessa, että mulla jo on viimeinen harjoittelu, mutta tavoitteena on myös työllistyä. Niin sitten pystyy ihan palkallisena tekemään viimeisen harjoittelujakson. Mikä on harvinaista tällä alalla. Miten sulla voimailutausta sitten lähti? Sä oot ihan törkeä vahva. Mä katselin eilen sun instagram videota on aikaisemminkin katsonut, mutta esimerkiksi joku pystypunner, 130 kiloa teit 13, mä, sais en saas puoleen siitä tyyliin. <coughs> Just ehkä puolet nostan, mutta oli <coughs> huikea se reaktio siihen, että mä oon hemmetin vahva, mä mitä sä sanoit että <coughs> pysäytit viimeisen toiston, mutta mistä tämä voimailu on sulla tullut sitten mukaan kuvioihin? <coughs> <coughs> Itse asiassa tein tästä mun uudelleen Jesse Pynnönen kanavalle videon, mutta siis 10 vuotta sitten, eli 18-vuotiaana, varmaan niin tämä voimailu alkoi. Ja silloin lähin mun veljen kanssa salille mukaan. Ja katoin, että mun velihän on mua vahvempi. Mutta ja aina mua on niin kuin kiinnostanut nimenomaan suorituskyky, eikä se ulkonäkö. Ja kyllähän mulle siis ehdottomasti siihen hyvä perimä on, että mä sen kuusi kuukautta kävin salilla ja penkkasin 140 kiloa. Toki otin sellaisen sikapulkin siihen kanssa. <laughs> Eli otin paljon painoa lisää, joku 15 20 kiloa puolessa vuodessa. Mutta sitten mä siis myös muistan, että mä oon yläasteella kuntosali tällaisessa kuntosalikurssilla. Mä oon penkannut 100 kiloa. Se oli mun mielestä ysiluokkaa tai sitten kasiluokkaa, jommankumman jom, niin talvena. Mm. Ja se, se, se nyt kertoo ihan tarpeeksi, että on niin kuin hyvä perimä siihen hommaan. Ja tota, ensimmäisiä kilpailuita, mä kävin 2016 niin ihan pelkästään ton penkin puolella, ja sitten tuli noissa ote, otevoimajuttuja, ja nyt vahvamiesjuttui. Ehdottomasti sanon niin kuin kaikille, että menkää kilpailemaan mahdollisimman nopeasti. Sieltä pääsette niihin porukoihin, saatte hyviä neuvoja, Saatte asetettua itselleen niin sen lähtötason, mistä sitten lähtee parantamaan. Se niin ehdottomasti kannattaa lähteä kilpailemaan ihan sama, mitä te, mikä teidän niin oma taso on. Kukaan ei välitä siellä kisoissa. Kuinka kauan sä oot tavoitteellisesti voimailuun? No ky kyllä se niin on, mä sanon, että se kymmenen vuotta on nyt. Että se heti silloin, kun lähdin salilla käymään ja aloitin, aloitin sen Arnoldin kultaisen kuusikon, no, niin <laughs> tota, siitä se sitten lähti oikeastaan tavoitteellisesti treenaaminen. Mitäs ennätyksiä sulla, jos puhutaan nämä kaikkien kiinnostamat penkkikyykky, mave? Nyt te, tota, ö, siis penkissä, mikä on siis mulle aina ollut se kaikkein paras, mä voin treenata sitä kerran, siis ni, mun ei tarvi siihen jotenkin panostaa, se vaan kehittyy, mä en tiedä miksi. Niin penkissä on ottanut raakana salinostona on ottanut 220 kiloa, ja sitten niin kuin kisatyylillä, eli eka käsille, sieltä start-komento, sitten stoppi rinnalla ja takas suorille käsille ja sitten vasta räkkäys, niin on ottanut 210 kiloa. Öö, maastaveto, mulla on, olisiko 250 kiloa ennätys vaan, se pitää saada ehdottomasti 300 <coughs> Suomen vahvimmieskisoihin. Tota, ja Öö, etukyykyssä 190 kiloon ennätys, koska etukyykky on oikeastaan enemmän sellainen, mitä vahva mies miehenä sitten treenaa. Ja niissä mulla on tosi korkea nyt priorisaatio ja sille, että niihin, niihin, panostetaan paljon ja totta kai sitten jotka itsessään kehittää jo paljon maastavetoa ja keskikropan voimaa. Onko sulla jotain tiettyjä suorituksia, mitä pidät tällä hetkellä todella kovana sun ikäluokassa tai paino mikä sulla nyt onkaan se painoluokka siinä korkein varmaan. <coughs> oh. <coughs> <coughs> no siis tota, yksi mikä mulla on tosi vahva aina ollut, niin mä sanoisin, että mun paino, nyt mulla on joku 145 kiloa paino, about, niin tota, kyllä mä edelleen pystyn vetämään 15 ihan hyvää leukaa, ja tosiaan, siis se nyt ei ole vahva mies, juttuja. Mm. Mutta tota, siis tällaiset niin yläkropan vetävät liikkeet ja sitten työntävät liikkeet on kyllä tosi vahvoja. Kyllä mä myös niin mä pystyn seisten tekemään voimapyörällä yhden joka on suhteellisen haastava. Ja sitten kun vipuvarta tulee 195 senttiä ja painoa 145 kiloa, niin siellä on, Kuitenkin ihan hyvät pidot. <laughs> Kyllä, että suorituskyky ja tuommoinen tuki lihaksistokin on selvästi kunnossa ja muutenkin voimamieslajessa niin äärettömän monipuolisia hän siinä Joo. on. Et se mua itseä nimenomaan siinä kiinnostaa, että mitataan sitä voimaa mahdollisimman monipuolisesti, mitataan paikallaan liikkuessa ja kaikista eri liikesuunnista sitten myös, kun voiman nostossa se on niin kuin kolme liikettä, mm. jotka ei kuitenkaan hirveän kokonaisvaltaisesti mun mielestä mittaa sitä voimaa. Onko sulla nyt jotain, mainitsitkin tuon priorisaation siinä etukyykky maastavetoakselilla, mutta jotain erityistä, mihin pitäisi vielä, jos näitä tulevia kisoja miettii, niin mihin pitäisi erityisesti panostaa, onko näiden lisäksi jotain muuta? No näihin liittyen ehkä mitä tosi moni kuntosaliharrastaja ei tee on, niin kun, lateraalista liikettä ei tule ollenkaan. Tehdään ainoastaan eestä, ta eestä no. taakse, niin... No. Flexia, extensio niin, tehdä. Sitä niin kun pelkästään nimenomaan. Eli sitä tulee sitten hyvin tällaisissa farmarikävelyissä, kehikkokannossa, ja no, sitä niin kun pitää nimenomaan sitten treenata, että saa tuonne niin kun sivulle taivutukseen myös sitä voimaa enemmän sinne pitää panostaa. Hmm. Aika harvalla salilla pystyy farmarikävelyä loppujen lopuksi tekemään, ainakaan millään suurilla painoilla. Voit tietysti ottaa käsipainot käteen tai levytään, mutta sit tila saattaa monet, loppua, monet salit keski. No sitten just vaan niin kun käsipainolla pystyy tekemään ihan vaikka nyt sivutaivutuksia. Tai... Hmm. Joo, Instagramista on katsellut, että sä käyt semmoisella kunnon old school kuntosalilla tai näyttää tyyliin ladolta tai jolta, että mihin se ikinä onkaan rakennettu, mutta onko se, onko se, joku yksityinen paikka vai onko siellä vaan teitä vahvoja ja voimakkaita <laughs> privaattiasiakkaita vai minkälainen meistä tämä on? <laughs> eli se on sellaiseen halliin, hallin, hallin nurkkaukseen rakennettu kuntosali. Siellä on ollut itse asiassa sali viimeiset kymmenen vuotta. Siellä on käynyt heinolalaisia vahvamiehiä sun muita treenaamassa, mutta nyt te siellä treenaa mun lisäksi ainoastaan mun niinku kaveri, jonka niinku isä omistaa sen hallin ja me ollaan sieltä saatu ah, sitä okay. tilaa. Niin, siellä mä oon treenannut nytten, no aina kun mä Heinolassa niin mä siellä treenaan ja ehdottomasti tykkään tosi paljon ja paljon sinne on kyllä tullut kulutettua rahaa, koska kuntosalilaitteet ja levypainot ja kaikki tällaiset maksaa yllättävän paljon, <laughs> jos niitä on ikinä hankkinut. Niin aika rauhassa siellä saa aina olla, että jotain kavereit, kavereita aina välillä siellä käy treenaamassa mun kanssa, mutta pääasiassa tämän toisen kaverin kanssa siellä treenataan vaan. Oh, niin te olette keskenään hankkinut ne välineet sinne sitten? Joo, että tota, se on tosi hyvä niin pohjan sinne hankkinut ja nyt ollaan yhdessä hankittu sinne vielä vähän lisää kaikkea kivaa. Ai vitsi, toi on nätti, toi on oma mies luola sitten. <laughs> onko sulla ollut valmentaja sitten kuinka kauan ihan voimailus, vai kuinka paljon itse, itse opiskelua ja kuinka paljon itse rakennat ohjelmia? Öö, itse tulee kaikki, tai on tullut aina rakennettua noin omat ohjelmat, ja mua on se niin kuin tosi paljon kiinnostanut. Aina, että jos mä sanoisin, että tälläkin hetkellä tulee 10 tuntia varmaan podcasteja aiheeseen liittyen kuunneltua ja sitten paljon artikkeleita luettua myös. Ja toki sitten on hakeutunut myös monien voimalulajien niin kuin maailmanmestareiden, Euroopan mestareiden seuraa keskustelee aiheesta ja sitä kautta oppinut käytännön, käytännöstä sitten paljon. Nyt toki mulla on tavoitteena tähän Suomen vahvimiesprojektiin mukaan ottaa... Yksi tota, lahtelainen valmentaja mukaan. Hän on enemmän sitten tuolta niinku fysiikkapuolelta. Ää, nyt mä tarkoitan siis niinku suorituskyky fysiikkapuolelta, koska mä ajattelin, että mulla on tosi vahva näkemys, miltä voimaharjoittelun pitäisi näyttää. Mutta mä haluan sitten myös kestävyyspuolelta ja sille, niinku nopeuspuolelta ideoita sinne. Niin lähdetään niin kuin yhteistyötä sit hänen kanssa tekemään. Okei, mahtavaa. Onko sulla ollut sitten mitään loukkaantumisia tai muuta vastaavaa viimeinen kymmenen vuotta, jos olet kuitenkin tavoitteellisesti treenannut? Öö, ei, ei ole mitään niin kuin vakavaa ollut missään vaiheessa. Ja mun loukkaantumiset on tullut salilla niin pereseilystä, <coughs> tai jos, jos on tullut, tai sitten salin ulkopuolelta, että ja nekin niinku tosi tyhmi juttu, että on mennyt työntämään kuulaa kylmiltään, mennyt heittämään keihästä kylmiltään, niin siitä totta kai olka, olka pää vähän kipeytynyt, mutta muuten on aika terveenä. Viime kesänä meni äh, sijoilta keskari jäi säkin alle, mm. mutta ei sitä olisi voinut oikein millään tavalla sitten estää. Se piti jonkun aikaa Totta taas, siinä meni itse asiassa pari kuukautta ja tosi tyytyväinen, joo, että kaikki voimatasot on tosi hyvät siinä. Sitten mulla meni lokakuussa, meni peukalosta. En nyt ole ihan tar varma, että mikä jänne siellä vähän otti osumaa, mutta yritin tällaista kahta 20-levypainoa, sillä, puolet vastakkain niin vetää rinnalle. Jaa. joka on siis todella tyhmää. Ja sitten <laughs> ne niin tuli tänne tuli peukalon puolelta läpi, joka aiheutti sen, että se sitten peukalon jänteet, nivelsiteet, mitä siellä onkaan, niin veny todella pahasti. Mutta ja... tuollaisia <tosili> pieniä N... raajojen sormien itse asiassa, mutta ne korjaantuu äkkiä. <tosili> <tosili> Joo, mutta ei ole mitään, polvi ei ole mennyt, ei ole selkää <tosili> pamahtanut tai tällaista välillä. Selkä vähän kipeytyy jostain, mutta ehkä toi fysioterapiapuoli ja ymmärrys siitä kivusta ja selän vammoista on auttanut niistä kuntoutumaan, koska tietää, että ne ei ole mitenkään vakavia. Mä en pelkää sitä liikettä, jos selässä on vähän kipua ja ne on tosi hyvin palautunut kaikki aina. Tuo on kyllä varmasti tosi vahva pohja, että itse ymmärtää siitä kehon toiminnasta ja fysiologiasta aika paljon ja edesauttaa sitten just sitä, jos sattuukin jotain haavereita, niin pystyy aika nopeasti reagoimaan siihen. Mut miten sulla muuten kehon huolta tuleeksi, minkä verran tehty jotain hieronnaskäyntiä tai avannossa pulikoimista? Tai? No itse asiassa ei tu ei tu käytyä tota avannossa. tällaiset kylmähoidot, mä näkisin, että ne voi olla ihan hyödyllisiä just ennen kilpailua, tai silloin kun pitää saada sitä tulehusta pois kropasta ja se ei haittaa, että vaikka se vähentäisi sit lihaskasvua, sitten sit on nyt kuitenkin vähän näyttöä, että se mm. estää lihaskasvua. Se on niinku syy, miksi mä avannossa. Todellinen syy se on, on, se tietenkin, että mä en vaan halua mennä avannoon, <laughs> mutta tällä voin perustella. Ja hieronnassa ei tuu käytyä, että ö, yhdessä vaiheessa tykkäsin venytellä tosi paljon, mutta se johtui siitä, että mä halusin päästä spagaatiin. Okay. Mutta sillä ei ollut mitään niinku kehohuoltoa. Että tota, mä en ihan hirveesti usko manuaaliseen terapiaan ja tällaiseen, mm. tota, pallojen päällä pyörimiseen. Ne voi, jos pyörit ennen treeniä pallon päällä, niin hyvin lyhyesti se, että kyllä se itse on huomannut, että se laiskistaa tosi paljon, jos sinne ma maahan menee makoilemaan liian pitkäksi aikaa. Kyllä hermosto sanoo itsensä hetkellisesti irti, ei saa ehkä niin, niin paljon irti loppujen lopuksi siitä, jos, jos jotain staattisia venytyksiä varsinaisesti ainakin tekee ennen niin tuommoisia isoja voimasuorituksia, niin ei se Joo, hyvä ole. Parasta kehonhuoltoa on se, että treenaa järkevästi ja Välttää niin kuin niitä liian kovia treenejä mun mielestä, että ei, ei mene sinne feiluheen, tekee liikkeet täydellä liikeradalla ja sitä kautta sitten ennaltaehkäisee niitä vammoja. Hmm. No nyt päästään tällaista kilpailuhenkisyydestä tähän kaikkien kiinnostamaan aiheeseen eli kilpasyöntiin, miten sä siihen päädyit sitten loppujen lopuksi, kauan sä sitä sitä tehnyt? Jos jos mä oikein muistan, niin 2016 mä, tota, mulle tuli vastaan, että järjestetään takonsyöntikilpailu, missä on pääpalkintona sitten jenkkimatka, että pääsee jenkkeihin kilpailemaan. Ja, tota, siitähän mä innostuin ja lähdin oikeasti tutkimaan, että miten tuota kilpasyömistä kannattaa treenata. Ja söinköhän mä sitten siellä finaalissa 45 takoa ja toiseksi tullut se 30 takoa, että Siinä niin kuin heti huomasin, että mikä merkitys sillä harjoittelulla on oikeasti siihen että niin kuin mm. syömiseen. Mm. Ja vähän jäin siinä koukkuun, osittain varmaan siksi, että Jenkeissä tuli niin kuin pahasti pataa. jäi vissiin toiseksi viimeiseksi siellä niin kuin tosi isossa kilpailussa. Syin 60 takoa ehkä, tai 50 siellä. Ja lähdin sitten sitä kautta systemaattisesti harjoittelemaan vielä kovempaa syömistä ja sitten päädyin YouTubeen ja se jonkun takia räjähti myös siihen käsistä. Selvästi saa kiinni, että mihin sä nyt ikinä lähetkään, niin sä otat siitä oikeasti selvää ennen kuin no. sä lähet siihen täysillä mukaan. Ja mikä siinä kilpasyömisessä sitten oli se? Että no ehkä kilpailuhenkisyys, joo, mutta oliko siinä jotain tiettyä semmoista piirrettä, mitä, mikä sua houkutti? tai oliko se jotenkin helposti mitattavissa niin kuin voimapuolikin, että nostat 100 kiloa penkistä, niin se on 100 kiloa penkistä, mutta mikä, mikä, siinä erityisesti oli semmoinen, että tämähän olisi mulla laji, <suman> pärjääminen ehkä, mutta... <suman> no varmaan osittain se just, että on helposti mitattavissa, ja se on niinku tosi mielenkiintoista, että tollastakin juttua pystyy treenaamaan, että oikeasti, että keho adaptoituu, niin kuin melkein ihan mihin tahansa. Että tota, se oli siinä jotenkin tosi mielenkiintoista, että vatsalaukun tilavuutta, to tai todennäköisesti se on ainakin vatsalaukun tilavuus, joka kasvaa, ja osittain varmaan se, että sulla vaan menee se huoka nopeammin läpi tai jotain vastaavaa. Koet sä minkä verran, että tuommoisesta kilpasyömisestä voi, jos mietitään voimailua, niin Onko siitä minkä verran hyötyä? Tukeeko ne lajit toisiaan käytännössä? Kuitenkin voimailun puolella puhutaan, että paino on ylivoimaa tai näin poispäin. Niin onko, se, onko se ollut apuna sulle voimailun puolelta, että pystyy syömään isoja määriä kerralla? No, en mä oikein usko. Siis totta kai johonkin pisteeseen saakka, että pitää pystyä syömään tosi isoja määriä, jos just itsekin nyt se 145 painoa, että pystyy tätä painoa ylläpitämään tai jopa jossain vaiheessa sitten kasvattamaan. Mutta tota, sitten kun jos molempia kun yrittää tehdä tosissaan, niin kyllä ne vähän syö sitten toisista, että kun on liian läski, niin ei pysty syömään tarpeeksi silleen. Mm. Ja sitten kun vedät jonkun vaikka 15 000 kilokaloria tai yrität vetää, niin ei se seuraavan päivän treeni mikään maailman paras ole kuitenkaan. Et tota, toki jossain määrin noista tankkauksista voi olla hyötyä, mutta kyllä mä niin kuin väitän, että se tankkauksen raja menee jossain 5000 kilokaloissa eikä siellä 15 000. Itse on muutaman ruokahaasteen tehnyt ihan huviksen ja moni on sitä sanonut, että ton jälkeen tai ton päivän jälkeen varmasti kulki no, Ei muuten kulkenut, että se vaati muutaman päivän sulattelu, vaikka ei puhuta mistään 15 000, mutta esimerkiksi 10 tonni päivän on tehnyt, niin ei se kyllä kulje lakaa sen no. jälkeen. Mutta Miten, jos mietitään ennen kuin mennään ihan kilpasyömiseen sen syvemmin, niin miltä sun normaali päivä ruokailut näyttää, jos mietitään ihan voimailua puhtaasti? Seuraatko sä miten tarkasti sitten kaloreita ja muuten makroja kaumia? No siis ei kyllä tule seurattua oikeastaan yhtään. Että kyllä mä uskon, että mulla on jonkunnäköinen niin kuin, että silmäilemällä pystyn aika hyvin havainnoimaan. Toki kaikilisiin tulee virheitä. Mutta jos nyt tänään vaikka miettii, niin aamupalassa oli kauhahiutaleita, banaania, raijuustoa ja sitten vähän maitoa sinne seka ja kahvia. Niin tollaista ihan tosi perusruokaa tulee syötyä. Ja sitten paljon, niin totta kai tällaista ihan matala. Ja kalor... riippuu tietenkin, että yritänkö mä nostaa painoa vai en. Mutta nyt mm. kun yritän tiputtaa painoa, niin yritän saada paljon volyymia, mitä mä pystyn syömään. Eli sit se on matala kalorista huokaa. Nimenomaan, että menee tosi paljon esimerkiksi, ne on tosi hyviä. Ja porkkanoissa on vielä se, ja painon pudottamisessa, että se niin kuin ruuan tällaisen, kuinka paljon sä joudut sitä huokaa, niin se vaikuttaa tosi paljon siihen niin kuin nälän tunteeseen myös. Aivan, kyllä. Mitäs sulla, ootko, ootko miettinyt semmoista, että ruokailun suhteen, jos mä mietin omalla kohdalla ja pyrkisin saavuttamaan, vaikka vaikka 120 kiloa, niin mulle se olisi niin kuin ihan mahdoton tehtävä, koska mulla on sellainen aineenvaihdunta, että mitä enemmän mä syön, niin sitä enemmän se myös kuluttaa. Joskus mun elopaino on ollut joku 103 kiloa, tällä hetkellä se on 90, mä oon niin kuin ihan höyhensarjaa, mutta mun pitäisi syödä oikeesti jotain lähemmäs 6000 kaloria, että mä saisin essen sinne 100 kiloa. Mm. Onko sulla painon ylläpitäminen tai nyt jos on tarkoitus vähän pudottaa painoa. Niin onko se helppoa sulle? Mikä on helpointa? En mä tiedä. Mulla mul on niinku molempiin suuntiin painon nostaminen ja painon pudottaminen aika helppoa. Tota, nyt mä oon pudottanut 8 kiloa, että mulla oli 105 oli huippupaino tuossa lokakuun lopussa. Ja mulla on niinku isoja painoheittelyitä. Mä oon yhdessä vaiheessa mä painoin 143 kiloa, sitten mä tiputin sieltä 120 kiloa. Mulla on niinku ollut, että mutta kyllä sitä, sit kun mä nostin sinne 105,3, niin kyllä sitä aika pihustissa sai syödä oikeasti. <laughs> <laughs> Et piti olla tarkkana, että yhdessä vaiheessa mä söin niin pätkäpaastotyyliä, josta mä tykkään kyllä tosi paljon, varsinkin jos pudottaa painoa ja mm. silleen se yksinkertaista asioita paljon, mutta tota, nyt, te... nyt on ollut pakko ruveta syömään aamupalaa kanssa, että riittää energiat hy hy hyvin treeneihin ja sitten, tota, et saa tarpeeksi kaloreita myös sitten, kun nostaa painoa. Hmm. Minkälainen sulla on kisapainotavoite, jos nyt painat 145 ja kisat hmm. tulee tänä vuonna eteen jossain vaiheessa, niin mikä on sellainen optimaalinen, oletko miettinyt? No, tota, just tämän lahtelaisen valmentajan kanssa niin juteltiin siitä, että mä itse niinku Mä mietin, että olisi siistiä painaa 160 kiloa, mutta tota todellisuus on se, että se saattaa sitten vaikuttaa, vaikka olisi vo, niin absoluuttiset voimatasot staattisesti huipussaan, niin se saattaa vaikuttaa näihin liikkuviin lajeihin, missä vedetään heikkaa, että niin hapenottokyky sitten vaikuttaisi ja siihen pehuskuntoa liikaa. Niin nyt ei olla lyöty vielä lukkoon mitään, mutta varmaan mulla siellä 150-155 on se paino. Niin just. Mites kilpasyömiseen sitten vaikuttaako koko minkä verran? Mä oon ainakin nähnyt YouTubessa, että hyvin pienetkin kaverit vetää ihan järjettömiin määriä. Onko siitä yhtään etua siinä? Mä, mä, en niin itse usko siihen, että ihmisen koko vaikuttaa niin hirveästi siihen vatsalaukun kokoon. Että tosiaan nämä ihan maailman huiput, moli. Öö, No ei ehkä enää Matt Stonie, mutta silloin kun Matt Stone on ollut ihan maailman parhaimpia, niin tota, eihän ne mitään isokokoisia ole. Ja just se, että mä uskon siihen, että jos on liikaa rasvaa, niin tota, se vaan heikentää sitä suoritusta. Mm -hmm. Et joku lääkäri oli kommentoinut, että ei sillä rasvalla voi olla merkitystä niin kuin siihen, että kuinka paljon vatsalaukku pääsee laajenemaan, mutta niin mä itse ajattelen sen ihan silleen, että no, jos on kaksi täysin identtistä henkilöä, vatsalaukun koko ja kaikki muu on identtistä, toisella on sen vatsalaukun ympärillä enemmän rasvaa kuin toisella, niin vaikka se rasva kudos an antaa hyvin myöten, mm. niin luulisi, että se ees niinku pikkasen siihen vaikuttaa. Mm, kyllä. Maalaisjärjellä ajateltuna niin ihan varmasti voi vaikuttaa, että ei se, ei se loputtomasti periksänä kuitenkaan. Niin mutta on miten on. <kukaan tos> kuka tietää, jos jollain on tarkkaa faktaa tästä. Niin... Ei ole varmaan jo tutkittu asiaa. Oletko <coughs> sinä sitten, no todennäköisesti ihan itse oppinut siihen, että otit selvää, että miten tämä homma toimii ja miten tätä lähdetään treenaamaan. Ja... No itse oppinut ja tota... Siis mul kysytään, että miten tätä pystyy treenaamaan, en mä halua kenellekään antaa mitään suoria vastauksia. Se on vähän tyhmää ja mahdollisesti vaarallista hommaa, että sitten se pitää itse opiskella. Jos sulle ei ole motivaatiota itse sitä opiskella, niin mm -hmm. sit sä oot niin liian harrastamaan tätä, että sä todennäköisesti vaan satutat itseäsi. Niin kyllä sehän tässä on, että jopa kuoleman riski voi olla noissa harjoitteluissa ja vesitankkauksissa ja muissa, jos ei oikeasti tee sitä kunnolla ja oikein. Ehdottomasti, että tota, en, mä niin ku, en mä silleen halua, että kilpasyöminen Suomessa. Kasvaa vaan just se haluan, että ihmiset tekee just sitä, mitä ne itse lystää. Toki mm. ensin ottaa selvää, että miten sitä kannattaa tehdä. Mm. Ja ottaa sitten vastuun niistä omista päätöksistään. Otitko sä heti jotain kilpailutavoitteita silloin, kun sä aloit tätä tekemään, vai oliko se vaan sellainen hauska harrastus, että no yritetään nyt syödä vaikka muutama siipi tuossa ravintolassa tai jotain? No kyllä mulla Suomessa oli, niin Suomen tasolla heti halusin, että mä pystyn voittamaan kaikki kisat, ja sitten oikeastaan kun tonne jenkkeihin lähti, niin se oli tavoite, että mä en nolaa ihan täysin ja viimeiseksi. Mm. <laughs> Mitäs nyt on tavoitteita kilpasyönnin osalta? No edelleen, tota, nyt mulla on se tavoite, että mä pystyisin voittamaan jonkun ison kilpailun, ja nyt niin lähi... Tavoitteena se, että pystyisi pääsemään top kolmeen jossain isossa Kilpailuset, just viime kisassa, mä jäin jonkun viien takon päähän siitä sijasta, joka olisi ollut niin kuin tosi iso juttu. Siellä oli tosi, tosi kovat kilpailijat kuitenkin sitten. Mm. Ja, no siinä on oikeastaan noin lähiajan tavoitteet. En tiedä, pääsenkö tänä vuonna nyt enää ulkomaille kilpailemaan. Riippuu vähän taloudesta ja omasta aikataulusta, mutta sitten viimeistään ensi vuonna. Niin on aika ainakin valmistautua. Mm. Sä oot jo syöme, Suomen paras kilpasyömäri, niin pitäisi <laughs> pitäis saada se Suomen voimakkain titteli siihen kanssa päälle. Pitääkö tätä kilpasyöntiä sit lähteä ihan tuonne Atlantin toiselle puolelle vai onko tätä Euroopassa minkälaisissa mittakaavoissa? Mm. Kyllä Euroopassa jonkun verran järjestetään kisoja, mutta se on niin kuin yksi viieskymmenesosa mitä Jenkeissä esimerkiksi tai sitten Japanissa tai Australiassa on. Okei. Okay. Että tälle maantieteellisesti ollaan vähän huonossa spotissa, että pitää Joo. matkustaa ihan reilusti. Kilpa syömisestä vielä. Mikä on tähän mennessä ollut kaikista haastavin haaste? Minkä edessä olet joutunut kumartamaan, että ei tämä, tämä ei lähde? No siis pakko sanoa tähän se, että 50 000 kilokalorin haaste, se oli ihan järkyttävää. Jos olette ikinä tehnyt kalorihaasteita edes niinku yhden päivän, niin miettikää, kun te jaatte sen niin kuin kolmelle päivälle ja on niin kuin jatkuvasti sellainen olo, että ei, ei, niin kuin, ei pysty. Mutta tota, mulla oli siinä tosiaan kolme ihmistä auttamassa kuvaamaan, valoi kaikkea laittaa, että se oli niin tosi edes tehdä, niin sen takia mä siihen pystyin. Mutta siitä niin kuin palautuminenkin kesti sen viikon, <tos> <tos> niin kuin valehtelematta se pöhötys, mikä siinä oli. Ja se on, Hauska, kun mä en yleensä, mä en anna sen niinku pahan olon näkyä, mikä mun saattaa olla videoilla niin pahasti tai muutenkaan, niin me oltiin, mä en muista missä ravintolassa me oltiin syömässä sen haasteen aikana ja mä kuulemma näytin niin niinku pahoin voimalta sen syömi syömisen aikana, että niinku niille tuli oikein sellainen niinku myötätuntoa. <laughs> Paha olo siinä, mutta sitten kun mä olin, niin kuin, sain sen syötyä, niin sit, kyllä mä niin kuin, pystyn napsauttamaan silleen, että nyt, nyt se vähän energiaa, nyt pistetään tämä niin homma pakettiin. Ja ne oli silleen, että miten sä niin kuin, pystyit tuossa, että sä oh. vaan yhtäkkiä niin kuin, muutit sitä moodia siinä ihan täysin. <laughs> Keräsit itses. <laughs> Niitä muista joskus mun nämä omat kalorihaasteet, on ihan naurettavia Jesseen verrattuna, mutta mä voin kertoa jo. Siis se on joskus Hesburgerissa neljä kerrosateriaa niin samaan aikaan. Silleen, no vaan kokeilin, ei siinä ollut ne. edes mitään haastetta, mutta sen, semmoisenkin jälkeen, mitähän siinä loppujen lopuksi oli, ehkä joku 500 kaloria vaan, mutta silleen vaan heittomerkeissä tunnissa söi niin kyllä sen jälkeen piti niinku heittää parvekkeelle selälle ja jalat kohti kahtua, että ei helvetti, että ei, ei. tämä, nyt, tämä ei nyt oikein lähe, mutta täytyy kyllä nostaa hattua, että pystyy tuommoisiin määrin, mm. vaikka ei se välttämättä ihan järkevintä puhaa ei, ole, ei. mutta... <tähtyä> Mut se ei niin niiden haasteiden sit just välissä, että suihkuu ja tota, vähän just yrittää kävellä ja pystyy niin sitten vielä rentoutumaan. Ja kun sitä kuitenkin syötiin hereillä ollessa, niin kolmen neljän tunnin välein syödään sellaisia niin 5-10 000 kilokaloria annoksia. Niin, mm -hmm. tota, kyllä, mutta siihen niin kuin ol, olin kyllä valmistautunut ihan älyttömästi. Että, jos nyt, vaikka se, että kyllä mä niin oikeasti, että koppa oli ihan tyhjä ennen sitä aloittamista, että tota, olin just paastonut sen 36 tuntia ennen sitä muistaakseni. Mm. Ja juonut vettä kanssa aamusta vielä, että oikeesti että kaikki on tullut läpi. Kyllä. <laughs> et. Se oli aika mi mieletön, hauska kokemus. <laughs> Ei tarvitse toistettaa, kun se on jo kerran kuvattu. Niin. Ei. <laughs> Kuinka kauan sulla menee yleensä, tuossa että viikko meni palautuessa, mutta jos tekee jonkun pienemmän haasteen, tunnissa vedät sen... 10-15 000 kaloria, niin menee palautua. Riippuu tietysti mm. paljon ruoka-aineistakin varmasti, mutta... Joo, kyllä se riippuu siitä, että mitä se sisältää, mutta... Öö, tota, välillä mä oon pystynyt suoraan siitä lähteä johonkin ulos viettämään iltaa. Välillä joutuu palautumaan sängyssä 24 tuntia tyyliin. <laughs> keskimäärin sanoisin, että... Mä oon tässä kuvannut haasteen, kello on joku kuusi. Kun se loppuu, sitten yritän tässä säällittävästi siivota tätä, tai välillä tosiaan no, tyttöystävä tulee auttamaan ja siivoaa kaiken. Mm. Siinä pikkasen aikaa palaudun, yleensä tuun tässä sitten samana iltana jo kaikkien materiaaliin tuohon koneelle. Ja seuraavana päivänä sitten joskus illasta pystyy menemään treenaamaan, että se ruoka on sen verran laskeutunut jo, että pystyy jotain tekemäänkin niin mm. fyysistä. <laughs> pystyy pitää sisällä tommoset kaikki määrät. Että... No joo, siis sanotaanko, että mä oon just noista sanonutkin, että osa, siis mä aina pyrin pitämään ihan niin kuin kaiken sisällä, mutta mm. sitten esimerkiksi se jäätelöhaaste, minkä silloin tein Jenkeissä, se 5,4 kilon Sunday, niin se ei pysynyt sisällä. Ja tollaset, niin kun, jos tulee ihan älytön määrä jotain mait, maitotuotteet vedettyä, niin ei, siis se on, jos se menee ihan niinku sinne tappiin, niin ne vaan tulee kyllä sitten. <tototototot> <tappiin> <totot> <tappiin> Siinä on joku sellainen refleksi sitten. <tot> <tappiin> Joo, mutta sitten siis esimerkiksi toi Super Bowl haasteet, vaikka ne meni ihan tappiin, mutta se ruokainen on kuitenkin sellaista, että sen pitää sisällä ja sitten ei niinku Ihan niin hirveän paha olla loppujen lopuksi tullut, että super, super mm. ja, No monia kiinnostaa se, on niin kuin kysynyt, että miten mun verensokerit esimerkiksi noiden ruokahaasteiden jälkeen. Niin mä söin kolme kiloa berliinin munkkeja. Siinä mulla nousi johonkin heti haasteen jälkeen, mä mittasin, oli yhdeksän. sit siitä tunti, ne niin oli kuusi jotain ja sitten kaksi tuntia siitä, niin oli se joku viisi. Että mulla normi paastoverensokeri on pikkasen alle viisi yleensä. Kuinka paljon se seuraat muuten sitten sokereita? No siis paastovähen sokeri tulee seurattua. Ja ne on niin kuin aina ollut tosi hyvät. Verenpaineet tulee kanssa seurattua. Ja sitten yritän niin kuin käydä kerran vuodessa sitten kanssa. Mm. Et te, siis sen on huomannut, että kun on nostanut painoa tuonne vahvamiesjuttuihin, et ei tämä niin läski ei ole vahingossa tullut niin se on niin kuin vaikuttanut verenpaineisiin, joka nyt ei ole mikään yllätys, että ne on sieltä pikkaselta 130 noussut sinne 103, 5, ja 140 yläpaine, ja sitten alapaine on noussut sieltä seitsemästä 7, about, niin lähemmäs 80. Että silleen, niin että rupeaa olemaan siellä rajoilla, mutta se nyt ei mua missään tapauksessa ylätä 150 kilosena. <laughs> kyllä, kyllä. <laughs> Mitä mieltä sä oot tuosta, Ravintoaineiden imeytymisestä sitten, jos kuitenkin pidät sisällä, mikä on hyvää näin, mutta jos, jos siinä sen jälkeen vaikka on taas 24 tuntia syömättä, niin oletko sitä mieltä, että kaikki niistä imeytyy vai miten, miten se imeytymisprosessi, perustunut per, perehtynyt siihen minkä verran? No, tuohon on kyllä tosi vaikea vastata, että kuinka paljon niistä imeytyy. Et, tota... Ihan tuota, samanlaista tavaraa tulee kuin normaalisti syödessä jälkeenkin päin. Että tuota. mm. Ky kyllä mä, mä toisaalta myös uskon siihen, että eihän ihminen kuitenkaan aina syönyt kolmen tunnin välein hereillä ollessa. että mä, niin Uskon, että elimistö aika hyvin py pyrkii hyväkskäyttämään, en oppinut hyväksikäyttämään niin kuin kaiken mahdollisen, mitä saa. En mä nyt sano, että sataprosenttisesti imeytyy, ei todellakaan, mutta aika hyvin sieltä niin kuin ne imeytyy, että jos uskoo siihen 30 gramman, 30 grammaa proteiinia imeytyy <tosilta> ei, ainoastaan ruoasta, niin <huolta. tosilta> <tosilta> Se voi olla vähän enemmän. Niin. <tosilta> <tosilta> Mites, jos hetki vielä pysytään tässä kilpasyömisessä, niin mitkä on sulle kaikkein helpoimpia? Onko se sitten tällaisia hiilihydraattisia ruoka-aineita vai meneekö rasva helpommin alas vai onko merkitystä? Ja. Tota, kyllähän se niin kuin mahdollisimman monipuolisu, sen monipuolisuus on siinä se hauskin ja ei niin kuin mikään tietty ruoka ei maistu hyvältä kolmen kilon jälkeen. <coughs> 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 tota, nyt jos se, siis se Super Bowl haaste, missä mulla oli pizzaa, vinksejä ja tällaista muuta käsihuokaa ja sitten mulla oli yksi purkki jäätelöä, mm. Kaikki muu maistuu niin samalle, mutta kun mä ihan lopussa söin sitä vielä jäätelöä, vaikka mä olin tosi täynnä, niin se jäätelö maistui ihan törkeen hyvälle vielä siinä vaiheessa, että kyllä se monipuolisuus on siinä se juttu. Mm. Kuinka usein sä teet ruokahaasteita tällä hetkellä? No, nyt tota, tällä hetkellä mulla tulee kerran viikossa about tehtyä. Viime vuoden mä tein kerran ehkä kahdessa puolessa viikossa, mm. kun keskityin vähän kaikkeen muuhun sitten siinä samalla. Nyt mä en, oon pyrkinyt siihen, että kerran viikossa, mutta että mä pystyisin tekemään monipuolisemmin niin pienempiä haasteita myös sitten, että se ei olisi aina se ihan valtava mättö, vaan sitten jotain nopeushaasteita, tulisi haasteita, mistä mä kanssa tykkään, ne on kyllä tosi hauskoja, mutta ne ei sitten ole niin rankkoja elimistölle tai sitten henkisesti, koska kyllä noin henkisestikin on aika rankkoja noin jättimätöt. Tiedän tunteen. Miten säs... Mietitään YouTubeen hetki, niin sä vaihoit kanavan nimeä hetken, hetki aikaa sitten, ja vissiin mm. alat tekemään vähän erilaista sisältöä toiselle kanavalle. Mistä ajatus tähän? No, mu on tosi pitkää, eli tosiaan vaihoin tämän pääkanavan nimen stereotyyppiseksi syömiskanavan nimeksi, eli Jesse Eats, mm. joka siis kuvaa sitä, että mitä sisältöä sinne tulee. Ja nyt on uusi kanava, Jesse Pynnönen, jonne sitten tulee kaikkea muuta paitsi syömistä. Todennäköisesti keskittyy lähinnä niin kuin voimailupuoleen ja niin urheiluun, mutta tota, voi tulla ihan mitä tahansa, mitä mä haluan sinne tehdä. Mm. Ja idea tuli siitä, että kun sitä on paljon pyydetty ja mua se itseäni myös kiinnostaa kasvattaa itseäni brändinä myös niin voimailijana jonkun verran. Ja Vähän u uutta, uutta sisältöä taas lisää elämää. Kauan sä oot nyt YouTubea tehnyt? Yllättikö suosio? Sä oot räjähtänyt tässä vuoden sisällä ihan supersuosituksi. No siis todellakin, koska se niinku yllätti todella paljon. Mä oon, olisiko mä tehnyt joku kolme vuotta nytte ehkä. Ja siis koska ne mun videot oli vaan oikeasti sitä, että kaveri oli haastanut, että et pystyt tekemään tätä, mutta sitten kun kaikki pitää totta kai kuvata nykyaikana, niin tota, sitten laittoi ne vaan nettiin ihan ja tota, ilman mitään leikkailua ja ihan hirveät kuvakulmat ja kaikki niin kuin tällaiset, niin sitten se vaan jotenkin räjähti käsi ja se oli hauskaa tehdä, niin mä jatkoin ja otin silloin, niin kuin just puhuin, että otin vielä opintolaina, että niin panostin siihen, että ostin kamerat ja valot ja kunnon mikit ja sellaiset, niin kyllä se loppujen lopuksi sitten kannatti. Oot tykännyt tehdä edelleen? Ed edelleen siis. On, en mä tiedä, tosi hauskaa kyllä tehdä ja ottaa innolla aina jotain uusia haasteita, mitä keksijät pääsee niitä tekemään. Ja sitten kun netistä pystyy kaikkea hauskaa tilailemaan just noita tulisia juttuja, mitä mulle tulee jatkuvasti lisää, niin Kyllä niitä ottaa, että niitä pääsee tekemään, vaikka ne tulisetkin haasteet ihan hirveitä on. <laughs> sulla on joku tällainen masokistinen puoli, että <laughs> joko kiusataan itseä syömällä tai sitten kuntosalilla, mutta selvästi nautit niin itse haastamisesta monipuolisesti. <laughs> Mahtavaa. Mä luulen, että ollaan aika hyvin käsitelty tätä kilpasyömistä. Olisiko sulla mitään viimeisiä sanoja, mitä haluaisit siihen mainita tai disclaimeria tai muuta? No joo, siis sen sanoit että oikeasti kilpasyöminen, että se, se voi olla vaarallista ja tyhmää, että siitä mitään hyödy, mutta just se, että tekee mistä nauttii kuitenkin elämässä ja yrittää tehdä sen mahdollisimman järkevästi kuitenkin, että paljon on asioita, mihin voi kuolla ja mitkä ei hyödytä yhtään mitään. Mm. Niin. Oletko miettinyt, tuota, kuoleman mainitsit, niin sellaista, minkälaisia riskejä tämä sisältää? Onko se veden juominen sit kaikista mm. pahin riski siinä periaatteessa, se harjoitteluvaihe itsessään. No, en mä, mä en usko, että toi, toi, niin kuin, siis veden juominen, että sit kun mennään, mä pystyn juomaan 5 litraa vettä sillä, että mulle ei tule mitään vesimyrkytyksen oireita. Mm. Mä painan nyt sen 145 kiloa, niin se ei tarkoita sitä, että 70 kiloinen niin pystyy juomaan 5 litraa vettä ilman, että se kuolee. Ö, No to toki se niinku vesimyrkytys on, mutta sit jos sen laattaa pois, ja mä voin sanoa, että jos te vedätte ittene ihan täyteen vettä, niin ei tarvi kun suu avata, niin <coughs> se on helppo homma. <coughs> niin, ja silleen mä myös uskon, että jos miettii vatsahappoja tällaisia, niin ne on niin hyvin liuan, liuanneet siihen veteen, veteen, että se ei mitenkään todennäköisesti ei vaikuta sun ruokatorveesta tai suuhun tai hampaisiin. Mä käyn myös hammaslääkärillä ja Mun leikot on niin kuin, hyvässä kunnossa. Mm. Toki en tiedä pitkäaikaisia vaikutuksia. Sitten kaikki tämä totta kai roskaruuan syöminen, mitä ihmiset tekee muutenkin, niin mulla se vaan sijoittuu tähän videoihin, mm. niin on varmasti epäterveellistä ei edistä sun tota, eliniän odotetta millään tavalla. Ja vaikka mä tässä nyt seuraan, tällaisia akuutteja vaikutuksia, mitä siitä voi tulla, niin en mä tiedä, mitä pitkäaikaisessa, pitkäaikaisesti voi tulla. Paljon on ihmisiä, jotka on harrastanut 20 vuotta kilpasyömistä ja mm. niillä ei ole mitään ongelmia, mutta siinäkin varmaan vaikuttaa se niin kuin perimä, että miten pahasti se suhun vaikuttaa, että jossain yleisesti ottaen joku voi tupakoida ja vetää ruokaa ja elää 110-vuotiaaksi, mutta toisilla se vaikuttaa vähän pahemmin. Mm, täysin totta. Mutta on hienoa, että sä kuitenkin seuraat ja oot silleen terveydestä kiinnostunut ja oot tosi fyysisesti aktiivinen, että sulla tulee paljon mm. tunteja viikossa kuitenkin tuolla salin puolella tehtyä kohta sitä aerobista ilmeisesti sitten lisätään vielä valmentajan toimesta siihen. Joo, Et no sen vähän mä sanon, että jos miettii painon pudottamista, niin ihmiset ajattelee liikaa sitä aktiivisuutta, mitä ne tekee kuntosalilla ja sitä kulutusta kun todellisuudessa ihmisellä on 24 tuntia, minkä aikana pitäisi kuluttaa, eli tämä niin kuin ulkopuolinen aktiivisuus. Mm. Ja mulla isossa roolissa on se, että mä pyrin joka päivä saamaan 10 000 askelta täyteen. Ja askelmäärät kuvaa kuitenkin todella hyvin ihmisen aktiivisuutta. Mm. Ja lisää sitä kalorien kulutusta. Kyllä, ja sulla on elopainoa huomattavasti enemmän kuin keskiverolla tavan talaajalla tuolla, että se vaikka sä olisit pelkästään passiivisesti tässä, niin sä todennäköisesti kulutat enemmän kaloreita kuin minä. Sulla on sen verran lihasmassaa. Ei vaan, tää on ihan totta. <tiedot> Nein, et sekin pitää sitten huomioida, että se ei ole todellakaan mikään sellainen basic luku, mitä kaikkialla sanotaan, että keskiverto 2000 kilokaloria on semmoinen, että se voi olla pikkusen korkeampi. <tiedot> Mutta kokonaisuus pitää ottaa huomioon siinä mielessä. Voitaisiin hypätä näihin viiteen kysymykseen. Joo. tästä. Oot saanut hetken ajatella näitä etukäteen. Mikä on sun lempikirja tai mitä kautta sä haet tietoa nykyään? Onko sulla jotain sellaisia suosikkikanavia, kirjoja? No nykyään jo kirjat ehkä niin muodis. Mulla kyllä paljon kirjoja on lähinnä fysioterapiaa liittyen, mutta ihan eniten tulee kuunneltua tällä hetkellä podcasteja. Podcasteista tällaisten henkilöiden kuin Craig Knuckles ja Erik Drexler, en osannut varmaan lausua, pitämään Strength Theory-podcast, joka keskittyy ö, voimaan lihaskasvatukseen ja sarkastiseen huumoriin aika paljon, niin sitä tulee kuunneltua to todella niin kuin paljon, että nyt heillä tulee se kahden viikon välein vaan. Niin. Ja sitten, no muun on pakko sanoa toinenkin, mitä... Mm -hmm. ö, tällä Reactive Training Systems, heidän podcasti, joka, jota pitää jossain määrin tällainen kuin Mike Tushier, joka on keksinyt voimailuun RPE-asteikon. Okei, okay, wow. Tai sen niin kuin, hänen kautta se tuli isoksi jutuksi voimailussa, joka siis tarkoittaa sitä, että RPE-asteikko on 60 ja Kymmenen on, että et pysty tekemään yhtään enempää toistoa. Ja yhdeksän on se, että sulla on yksi toisto vielä mm. varaa. Ja he, heiltä tulee sitten kanssa tosi paljon tällaiseen treenaamisen liittyen ja ö, treenaamisen autoregulaatioon liittyen tietoa. Eli yritetään niin treeni, treenipäivinä jopa muuttaa sitä ohjelmaa pikkasen sen sijaan, että luotettaisiin sataprosenttisesti siihen, että tänä päivänä mun pitää tehdä 80 prosentilla kuusi kertaa kutonen, niin yritetään sen päivän kunnon mukaan vähän muuttaa sitten myös sitä. Englannin kielellä ilmeisesti tulee paljon sisältöä Joo. sisäistettyä. Kyllä, oikeastaan melkein ka kaikki niin kuin nykyään tulee englannin kielellä kyllä kuunneltua ja Osittain se, että on jonkun vähän heissannut ja Kanadassa asui just sen neljä kuukautta. Niin. Aha. Toinen kysymys, lempi lifehack. Lempi Life Hack, tämä on ehkä yllättävä monelle, mutta se, että mennään nukkumaan samaan aikaa joka päivä. <laughs> ja, siis se on itselle itte, ollut tosi iso juttu rytmitykseen ja tällaiseen vireystilaan, että mä oikeasti menen joka päivä samaa aikaa nukkumaan ja herään aika lailla samaan aikaan. Nukun samat tunnit, niin se vireystila, mikä on päivällä ja mihin kaikkea pystyy, niin on ihan erilainen verrattuna nuoruusaikoihin, kun mentiin joskus 9-aamu 9 välillä nukkumaan. <coughs> Monelle tuttua. <coughs> no. kuulostaa yksinkertaiselta. Siihen menee jonkun aikaa, että siihen tottuu, mutta sitten sitä rupeaa huomaamaan, että kello, jos sä meet kymmeneltä aina nukkumaan, niin kello yhdeksältä sä rupeat jo automaattisesti sammumaan. Ja se niin kuin, nukahtaminen tapahtuu silleen, että mä menen sänkyyn ja viides minuutissa mä oon Onko sul minkälainen rytmi tällä hetkellä? tällä hetkellä mä menen kymmenen aikaa oikeastaan nukkumaan ja herään siinä seitsemän haikoihin, eli mulle tulee unta tosi sille paljon. Ja vaikka jotkut tietyt kurut höpöttää, että kuusi tuntia unta Yössä riittää, mutta ei se riitä. Eli untakin on kuitenkin tutkittu tosi paljon. Ja suorituskyky laskee, niin jo suorituskyky rupeaa laskemaan parin päivän huon, tai parin yön huonosti, huonosti nukutun yön jälkeen. Mm. Mutta siinä käy sellainen, että kun se alku ihminen huomaa, että sen suorituskyky on heikompi, mutta sitten kolmen päivän jälkeen se ei enää tajua sitä, että sen suorituskyky heikkenee jatkuvasti. Eli käy tällainen, mitä humalaisilla käy, että ne luulee, että ne suoriutuu ihan normaalilla tavalla, mutta ei ne todellisuudessa suoriudu. Eli sitä ei vaan huomaa, että suorituskyky on huonompi. Kyllä, tottuu siihen uuteen normaaliin, mutta aika nopeasti, jos kolmesta päivästä jo puhutaan. Että... Joo, siis hyvin, hyvin nopeasti se niin kun, rupeaa laskemaan kuitenkin. Et se eka yö ei, se ei haittaa niin, kun, niin paljon tälle... Kun, testataa kognitiivisia, eli älyllisiä taitoja, niin se ei haittaa se eka yö niin paljon. Hmm. Mutta ei kannata itseään totuttaa todellakaan mihinkään kuuden tunnin yöuni, <coughs> niin, että se teet itsellesi vaan hallaa kaikilla elämän osa-alueilla. Kolmas kysymys, suurin oppimiskokemus elämässä? Suurin oppimiskokemus on ehdottomasti se, kun mä lähdin niin kuin sillä, Viien minuutin päätöksellä Ivalo opiskelee lähihoitajaksi. Mä uskon, että se vaihti, niin kuin muutti mun elämän suunnan myös ihan täysin. Että mulla oli kuitenkin työpaikka Heinolasta, ja sille ihan tällaista perusarkea pysty hyvin suorittamaan. Mutta sitten mä vaan niin kuin päätin, että tonne mä lähden. Mä en tuntenut ketään Ivalosta. Ja kun mä sain sitten koulupaikan sieltä, Tota itse asiassa jälkeen vielä, niin sitten samana päivänä soitin työnantajalle, että heippa, ja puhuin vuokrasopimukset, ja ö, heitin mahdollisimman paljon kamaa pois, eli mulla oli ainoastaan rinkka täynnä tavaraa, kun mä menin sinne Ivaloa. Ja siis niin kuin sen jälkeen mä oon ollut paljon itsevarmempi, ottanut enemmän riskejä tai siis sillä tavalla, että mä oon uskaltanut lähteä tekemään asioita ja tajunnut, että ei, tota, kyllä niitä niin kuin kannattaa tehdä ja kannattaa olla oma itsensä. Ja Ivalossa sitten kanssa uskalsin lähteä Kanadaan just vaihtoa sinne pieneen Inuittikylään ja siitä niin kuin on tullut sellainen lumipalloefekti. En mä usko, että jos mä en olisi uskaltanut lähteä Ivaloon, en mä olisi koskaan aloittanut varmaan YouTube-kanavaa, en mä olisi koskaan lähtenyt fysioterapeutiksi opiskelemaan, Mä olisin varmaan jumiutunut tänne Heinolaavaan tekemään vartija- ja järkkärihommia. Mm. Mahtavaa, että lähit aika nopea päätös viiteen minuuttiin. Ei, ei, siis siinä ei kyllä kauaa mennyt. Se on tuntunut oikealta. Minkäs vinkin sä antaisit 18 vuotiaalle itsellesi? No minkä vinkin mä antaisin, niin tota, o, ota, ota vastuu omista niin teoistasi ja Yleisesti ottaen, mitä ikinä nyt elämässä tapahtuu, niin ei hyödytä yhtään niin kuin syyttää muita ihmisiä siitä, että vaikka en ole mikään kokoomuslainen, niin mun mielestä yhteiskunta ei ole äitisi tai kukaan muukaan ei ole äitisi paitsi äitisi. Eli niin kuin oikeasti, että ottaa vastuun niistä omista teoistaan sitten ja hmm. tota, tajuaa sen, että ainut ihminen, joka todellisuudessa voi vaikuttaa sun elämään, on niin kuin sinä itse. Kyllä, mahtavaa. Ja viimeinen kysymys, ollaan puhuttu paljon itse asiassa Jessen tavoitteista jo tässä, mutta minkä unelman aiot saavuttaa lähitulevaisuudessa? Lähituuda, siis yksi mun unelma on totta kai ollut se, että mä valmistun fysioterapeutiksi ja se tulee tapahtumaan ja sitten tämänhetkinen iso unelma on se top kolme Suomen vahvimmieskisoissa ja se on lokakuussa ja se tulee silloin tapahtumaan. Onko muuten hetki Suomen vahvimieskisoista, niin onko siinä ikärajoja tai onko siinä puhtaasti painorajat vai miten siinä, eli minkälaiset kategoriat? Siellä on alle 105-kiloset ja plus 105-kiloset ja sanon myös niinku tähän, että Suomen vahvimieskilpailu on ollut adt alaisuudessa 2017 vuodesta lähtien, eli se on testattu kilpailuja. Kilp niin esimerkiksi Törön Mika, niin sitä on testannut useamman kerran tre niin kilpailujen ulkopuolella myös. Mm. Et se on oikeasti menossa sinne puhtaan urheilun suuntaan, joka on niin itselle tosi tärkeä asia. Kyllä, mahtavaa. Mistä sut Jesse voi löytää, jos haluaa laittaa viestiä tai seurata videoita? No mut löytää ihan uh, YouTubeen heittämällä Jesse Pynnönen ja sitten Instagramista J. Pynnönen. <tos> <tos> sillä löytää. <coughs> sillä löytää oikeastaan ja ne on ne niin mun tärkeimmät niin kuin sosiaalisen median kanavat. Jes, mahtavaa. Kiitos paljon ja onnea treenikaudelle sekä syömisten että voimalajien kautta tässä nyt tälle vuodelle. Toivottavasti sieltä tulee ne tavoitteet sen voimamies. Kilpailun suhteen ja isket sitten Atlantin toiselle puolelle ja dominoit no. <laughs> Yhdysvallatkin siihen kaupan päälle. Kyllä. Kiitos oikein paljon, että pääsin tähän.